meinaa, että sulla ei oo tyyli tajua. Sunnuntaina tuli jengin nokas, ne sano mua pikku pomoks. Olin niin fashion, ne tyylit huuteli vitun homoks. Mut media tituleeraa tyylitaituriksi. Mut kutsu saman hengen deton tyylitaituriksi. Abracadabra, zingalabim, tytöt ilmestyy mun luomiksi. Joo, kiitos. Ollut aika erikoinen ilta. Ja jotenkin tuntuu oudolta, että jengi on näissä yleisöäänestyksissä mulle aina näin hyviä. Kiitos kaikille faneille taas kerran tästä. On ollut kiva matkustella paljon, mutta tuntuu hyvältä olla täälläkin. Ja, kiitos Team Cheek. Mä lupaan, että mä tulen takas taas. Onnea Jare. Illan kaikki palkinnot on nyt jaettu.